Aspolta tänään neljännen kvartaalin tulos pikkusen alle markkinaodotusten. Miten sä itse näit vuoden lopun kehityksen? Kaksitahoisesti. Jos katsotaan neljättä kvartaalia, niin kyllähän sit voi olla tyytyväinen, jos liikevaihto kasvaa 18%. Liikevoitto oikaistuna, eli vertailukelpoisena 14%. Venäjä, täysin eri story kuin muilla firmoilla, kasvettiin liikevaihdossa 12%, säilyttäen se vahva kannattavuus. Mä voin olla siihen hyvin tyytyväinen, mutta sitten kun me tehtiin viime vuonna erittäin suuret investoinnit aluksiin, niiden toimintakyky tällä hetkellä niin ei vastaa lainkaan sitä, mitä me on ajateltu nostureongelman vuoksi, mutta me tiedetään, että saadaan kuntoon. Puhutaan ihan perustekniikan ongelmasta tällä hetkellä. Siihen olen tyytymätön tietysti, että varustamo ei pystynyt vielä laukkaamaan eteenpäin sit liikevoitossa siihen, miten nämä investoinnit odottaa saattoivat, esimerkiksi kun mitä te odotitte. Niin siihen mä oon vähän pettynyt, mutta toi niin kun itse perusaspona niin me tehtiin oikein hyvä Q4 ja mentiin vahvasti eteenpäin, kuten neljä aikaisempaakin vuotta. Niin, sä mainitsitkin tämän LNG-alusten tilanteen. Nämä kauan odotetut, paljon puhutut LNG-alukset, vihdoin kun ne nyt on merillä, niin raportissa lukee, että niissä on mekaanisia ongelmia havaittu. Kyllä. Kuin huolestuttavaa tämä on ja millaisella aikataululta näitä ongelmia korjaatte? Tämä on hyvä kysymys, Sauli. Mä erittelen sen niin, että laivojen suunnitteluhan on ollut ihan ainutlaatuisen hyvä, että saataisiin energiatehokkaat alukset. Se pitää paikkansa, laivat on erittäin energiatehokkaat. Sitten toinen oli ympäristötehokkuus, LNG-teknologia, apumoottorit, kaikki siihen liittyvä ympäristöteknologia. Me sanotaan osavuosikatsauksessa, kaikki toimii erinomaisen hyvin, eli telakka on tehnyt todella hyvää työtä. Mutta kun meidän ansaintalogiikka pohjautuu erittäin vahvaan purku- ja lastauskykyyn laivan itsensä tekemänä, eli satamissa, jossa ei ole nostureita, niin tämä on tällä hetkellä. Laivat eivät ole pystyneet päiväänkään tekemään sitä työtä terästehdasasiakkaalle, johon ne on suunniteltu johtuen nostureiden mekaanisista ongelmista. Ei automaatiosta, vaan mekaanisista ongelmista. Ja me kerrotaan, että me uskotaan ja toivotaan, että laitevalmistaja saa Cargotec MacGregorin ja laitteet toimimaan toiseen kvartaaliin mennessä, mutta tulomenetykset on hyvin merkittäviä, koska nämä uudet alukset eivät ole vielä näkyneet meidän voittorivillä. Millä aikataululla sinä näet? Me uskotaan ja toivotaan, että ne on toiseen kvartaaliin mennessä korjatut. Mika on analysoitu varmasti hyvinkin suurella asiantuntijajoukolla ja voin sanoa, että kaikkien yhtiöiden, niin meidän yhtiön kuin heidän yhtiön, kaikki johtorakenteet tietävät tästä meidän ongelmasta, mikä rampauttaa meidän uusien laivojen kyvykkyyden tehdä tulosta. Ja saadaanhan ne kuntoon. Kyseessä on mekaaninen laite, terästä, moottoria, laakeria, vaijeria. Mutta milloin ne saadaan, niin tämä on nyt mulle se kysymys. Ja mä arvioin, että kun eka kvartaali on ohi, niin kyllä sitten alkaa pelittää ja tuotto-odotus on ihan oikeutettu meillä. Me tiedetään, että ne on energiatehokkaita ja tehokkaita aluksia, niin kyllä se tuottokin sieltä tulee, mikä me ollaan budjetoitu. Jatketaan vielä ESL:stä. Kuivarahtimarkkinalla on nähty aika dramaattinen pudotus tässä viime kuukausien aikana. Historiallistihan ESL ei ole ollut hirveän herkkä tälle kuivarahtimarkkinalle, mutta on viime vuonna tehtyn A to B to C shippingin oston myötä. Te olette aiempaa riippuvaisempi kuivarahtimarkkinasta. Mitä sä ajattelet tästä? Onko sä huolissasi tästä kuivarahtimarkkinan kehityksestä? Oikein hyvä kysymys. Baltic Dry-indeksi on, voi sanoa, syöksynyt. Me ei osata oikein vielä analysoida aika kansainvälinen lehdistö, että mistä se johtuu. Että onko se, että Kiinan tuonti on niin paljon tippunut, että on tullut epätasapaino aluksille, vai onko tämä jotakin sellaista, että halutaan kauppaneuvotteluja vauhdittaa johonkin suuntaan Kiina USA kanssa, vai onko tämä jollain tavalla alku jostain markkinahäiriöstä? Tämä on niin kuin globaali asia. Sitten kun tullaan ESL:ään, niin perus ESL, se meidän syömähammas, niin sehän ei ole kovinkaan altis Baltic Dry-indekselle, koska meillä on pitkäaikaiset sopimukset, hintasopimukset meidän kalustolla Itämerellä. Oikeastaan ne, mitkä on hiukan alttiimpia sitten Baltic Dry-indeksiin, on meidän kaksi suurinta alusta Supramaxia, mutta niilläkin on hyvä työllisyys tällä hetkellä. A to B to C, mistä kysyt, niin senkin alla on, tämän kaluston alla on pitkäaikaiset asiakassopimukset, eli me vuokrataan aluksia sitä mukaan, kun meillä on pitemmät asiakassopimukset. Mä en ole lyhyellä tähtäimellä, sanotaan niin kuin puoli vuotta, vuosi, kovin huolissani tämän tilanteen suhteen, mutta jos kansainvälinen talous kääntyisi yhtäkkiä hyvin vastatuuliseksi tuleville vuosille, niin kyllä se varmaan meitä kaikkia sitten huolettaa. Venäjän markkinalta ollaan kuultu taas negatiivisia uutisia, siis meillä on useampi isompi firma ilmoittautunut aikeistaan mahdollisesti vetäytyä sieltä, tai heidän kehitys on ollut muuten vaan erittäin heikkoa siellä. Teidän kehitys on edelleen ollut Venäjällä hyvää pääsääntöisesti. Miten sä näit tämän vuoden 2018 Aspon Venäjällä? Joo, jos eritellään ensin, mitä meille tehdään siellä, niin telko leipurin. Me kasvettiin neljännellä kvartaalilla taas 12% euroina.
Tämä on hyvin poikkeuksellista kasvaa yleensäkään euroina. Me kasvettiin, kuten me on kasvettu 12 vuotta aikaisemmin. Ja samaan aikaan me kerrotaan, että leipurin kannattavuus idässä on pysynyt samana 10% liikevoitossa leipomoraaka-aineissa. Ja telko paransi kannattavuuttaan, mutta ei ollut tavoitetasossa 5, että kannattavuuskin menee hyvin. Että siitä osin mä oon niin kuin tyytyväinen, missä me ollaan. Mikä se syy siihen, juuri syy on, niin me ollaan jaksettu 12 vuotta nyt orgaanisesti kasvaa siellä tekemättä semmoisia nopeita hyppyjä, joka veisi meitä jotenkin merkittävästi eteenpäin. Meille riittää 12% vuodessa eteenpäin keskimäärin, jota me on tehty. Riskit halliten, henkilökunta rekrytoiden ja kaikki toimitusketjun avainkohdat omassa kädessä, erityisesti asiakaspinta omassa kädessä. Siitä se meidän eromme tulee. Sitten se on vielä tämmöistä kevyttä pääomatyötä, mitä me tehdään. Sitten jos mä otan niin kuin leipuria vähän erikseen, joka saattaa olla hiukan semmoinen, mitä haluat kysyä, niin mehän kerrotaan, että meillä on leipurilla konepuolella niin hyvä tilauskanta Venäjälle, mutta se painottuu toiselle vuosipuoliskolle tänä vuonna, ei niinkään ensimmäiseen vuosipuoliskoon. Viime vuonnakin jo tulosta rasitti hiukan tämä konepuolen syklisyys, neljättäkin kvartaalia, mutta erityisesti sitä rasitti leipurin tulosta viime vuoden neljännellä kvartaalilla, se, että me panostettiin hyvin voimakkaasti food service puolelle ja sitten joitain asioita, mitä oli käynnistetty, niin me vedettiin niistä ikään kuin huomioiden, että ne eivät ole liiketaloudellisesti tai kehitysmielessä niitä relevantteja, kuten testikahvilla toiminta, niin alas ja kirjattiin alas. Se vaikuttaa nyt virtuaalisti siihen, että me ei kasvettu liikevoitos niin paljon kuin ehkä odotukset oli ja mulla itselläkin oli, mutta että mentiin kuitenkin eteenpäin. Kaikki liiketoiminnot meillähän paransi neljännellä kvartaalilla liikevoittoa. Te ohjeistitte selvää tulosparannusta, kyllä, mutta teidän ohjeistushaarukka jäi siitä, mikä markkinan konsensus oli ennen teidän Q4-tulosta. Mm. Minkä sä itse uskot, että on ne keskeiset erot siinä teidän ja markkinan näkemysten välissä? Joo. Tämä on vähän vaikea analysoida, mitä analyytikko analysoi meitä, vaan ehkä mä kommentoisin sille, että me ollaan toistaiseksi 4 vuotta peräkkäin parannettu meidän liikevoittoa. Nyt viime vuonna puhutaan oikaistusliikevoitosta. 19 miljoonaa, 20 miljoonaa, 23 miljoonaa, nyt 26,5 miljoonaa. Mutta sitten jos me katsotaan vähän sitä pikkasen sinne syvemmälle, niin tämä 28-33 miljoonaa on hyvin voimakas hyppy jopa niin kuin Aspo-kokoluokassa. Nyt me halutaan nähdä, että meidän investoinnit oikeasti tekee toisella kvartaalilla siitä alkaa, mitä me halutaan tehdä. A2B-yritysosto tuottaa sen, mitä me halutaan. Me osataan operoida niitä aluksia. Itä pysyy mallillaan niin, että me pystytään kasvamaan siellä. Et tässä helmikuun vaiheessa tietysti vuosi analysoida eteenpäin on pitkä. Että, mutta Aspo perinteiseen tapaan mennään. Tämä on hyvin selkeä haarukka, kuten aikaisemminkin. Ja nyt sitten vuoden aikana varmaan tarkannellaan sitten, että miltä se näyttää, kun päästään johonkin vaiheen vuotta. Et tiedetään vieläkin kohtuullisemmin sanoa, että mihinkäs me lullaan osuvamme. Hyvä vuosi tästä tulee, se on varma. Kiitos Aki, tsemppiä tähän vuoteen. Kiitos.